vaarahtaa, niin täältä jyrähtää. Ja mitä siitä seuraa? Se on koettava paikan päällä jäähallissa. JYP-kausikortit SM-liigakaudelle 2007-2008 ovat tulleet myyntiin. Varaa oma paikkasi heti, sillä parhaat paikat myydään nyt. Käytössä uudet ladattavat kausikortit. Voit ladata halliostoksesi ennakkoon ja vältät jonot. Kausikorttilaisille omat myyntipisteet kioskeilla. Katso tilausohjeet netistä www.jypliiga.fi. Hurrikaani sydämessä, tunnetta peissä.